Morjesta. Nyt olisi testissä tämmönen Bolero Boost poretabletti, niinku energiajuoma poretabletti. Ihan täysin uusi juttu mulle. Siis mulla on ollut näitä tämmösiä niinku perus näitä aina, mutta siis energiajuoma poretabletti. Aika hyvä, jos tää korvaisi vaikka energiajuomat, koska tulee paljon halvemmaksi. Mutta testataanpa. Ja että saadaan oikea maku, niin 200 millilitraa kylmää vettä. Eli pyöreästi niin kuin tämmönen lasillinen. Kylmää vettä. Noin. Sitten puhutaan riskiaineet pois ja sitten laitetaan kylmää vettä. Noin, siinä meillä on nyt kylmää vettä ja laitetaan tää tänne nytten Okei, kato, tässä on, kaikissa ei ole tätä näin. Ja tabletin väri on tällainen, hyvin jännä. Vähän niin kuin linnunmuna. Linnunmunan värinen tabletti. Laitetaan se tonne nyt sitten likoamaan. Joo. Liuota tabletti. Eli siinä me nyt katselemme, kun se liukenee. Tuohon pintaan syntyy niinku semmoista vähän niinku geelimäistä stuffia. Ei käyttäydy ihan täysin vitamiiniporetablettimaisesti. Se päästelee tollasia niinku isoja kuplia aina silleen niinku blup, blup, blup. Kattokaas vaikka. Se on tollaista niinku geelimäistä. Väri on hyvin energiajuomamainen väri. Saisi ehkä olla vähän kultaisempi. Mutta tulee vähän mieleen väristä joku semmonen niinku ehkä ananaslimppari. Tuoksu on jännä semmonen tuttifrutti. Mitäköhän tää muistuttaa etäisesti? Tosi semmonen esanssinen. Esanssinen tuttifrutti. Siis tuttifrutti oli ensimmäinen. Tiedättekö se tuttifrutti se purukumi? Niin tuoksu on vähän niinku semmonen. Joo, se on. Tuttifrutti purkka on tuoksu. Ja kuten huomaatte, nyt kun se on kokonaan liuennut, niin se alkaa muuttua tämmöiseksi niinku kultaiseksi. Elikkä energiajuoman väri. Ja näyttää siltä, että se on hyvin jo liuennut. Sekoitetaan vielä vähän lusikalla, että saadaan kaikki sieltä. Noin. Kyllä. Semmoista energiajuoman väristä ja sitten kokeillaan minkä makusta. Ei juuri yhtään hiilihappoa. Maku on etäisesti tuttifruttipurkan makuinen. Ei juuri yhtään hiilihappoa. Noissa mun poretableteissa, missä on vitamiineja, niin pelkkää vitamiinia siis.
niin siinä sit, niinku, tuntui semmoinen pieni hiilihapokkuuskin. Mutta tässä ei tunnu olevan niinku, juuri mitään hiilihappoja. Mutta tosiaan tässä on tauriini, kofeiini, niasiini, pantoneeni, happo, pantoneen, syyrä, B6, B2, foolihappo ja B12. B-vitamiinia, kofeiinia ja tauriinia. Joo. Missä sitä on tehty? Maahantuoja on jossain Jokelassa just. Kauppahuone Vanhala. Bulgariassa tehtyä. Eurostock Ltd. Kyllä. Piristävät energiajuomaparet. En tiedä. Piristävästä vaikutuksesta mä en voi vielä mitään oikeastaan sanoa. Onko bulgarialaisessa kofeiinissa sitten vähän tydimpi meininki? Ei tiedä yhtään. Bulgarialaiset on vähän semmosia hullumpia tyyppejä muutenkin. Että saattaisi olla, että täällä on jotain salaperäistä. Mutta se on sen niinku tuttifruttimaisiin niinku makutunnelmiin. Kyllä sitä vähän tuli hiilihappoa, kun se veti niinku kaikki kerralla ihan silleen niinku snadisti. Voisin sanoa, että arvosana-asteikolla 1–5, niin 2/5. Että mä en oikeastaan hirveästi tykästynyt tohon. Mutta jos on niinku pakko saada jotain niinku kofeiinia ja vähän limpparin makua suuhun, niin kyllä mieluummin vetää, kun jättää vetämättä. Mutta joo, tämmönen testivideo. Kiitos, että katselitte ja hei hei.